Antti Ruuskanen, tänään 80-79, oliko se tämän pitkän kilpailutauon jälkeen, niin sitä, mitä lähdi täältä Orimattilasta hakemaan? No kyllähän se on, että yli 80 ylitystä lähdin tekemään ja se tuli ja se on hyvä tilanne. Ja mukavahan se oli nähdä, kun oli tällä hetkellä niin Magnus Kirt, joka on ehkä tällä hetkellä kovin keihäheittäjä tässä maailmassa, niin siitä jäi semmoisen alle viitisen metriä, niin tässä on nyt 6-7 viikkoa aikaa, niin kirje sitä kaulaa sitten umpeen. No miltä se livvauttelu tänään tuntui? No se tuntui, joku 2-3 heittoa oli sinne päin siinä, mutta sitten vielä sen tekniikan ja vauhin suhteen niin on niin vähän kisoja alla, että tullaan semmoista hajontaa siihen heittoon, että ei tule oikein hyvää sarjaa, mutta ehkä ne yksi heitto ratkaisu, jos sen saa tarpeeksi pitkälle, niin se on hyvä, mutta taas mentiin teknisesti ja mitallisestikin niin eteenpäin. No millä mielin oot, nyt kun EM-raja on tehty, millä mielellä tuonne Berliiniin oot lähdössä? No ehkä ne pitää ne valinnat tulla ensiksi, että valihtavat sinne ja tässä on vielä kuitenkin pitkä matka ja pitkä aika EM-kisoihin, että paljon pitää tehdä vielä hyviä harjoituksia, hyviä kisoja alle ja Kalevan kisatti on siinä vielä edessä, että ehkä siellä Kalevan kisojen aikoihin niin ruppaa jo se kaarit olemaan semmoisia niin kuin toiveissa on. Että, ja kyllähän se tosiasia, että jos meinaa pärjätä Euroopan mestaruuskilpailussa, niin pitää olla plus 85 kunnossa siellä. Ja se on taas haaste, kun on peräkkäisinä päivinä on nämä kisat sillä EMissä on karsinta on ja sitten seuraavana päivänä on finaali, niin se taas tuo uuden lisän siihen kilpailuun. No millaisella tuloksella Berliinissä voitetaan kultaa? Nykypäivän tasokeihäs on aika kova. Onhan se, että kyllähän se pääasiassa, että se on se päälle 8-7 pitää heittää, että varmasti kultamitali tulee, mutta onneksi sitä etukäteen ei jaeta ja tilanne voi olla, että onko minkälaiset sääolosuhteet ja tämmöiset näin, mutta kylläpä se ainakin itse pitäisi pyrkiä olemaan siinä lähellä ennätyskuntoa, että pystyy taistelemaan niistä kärkipaikoista. Ja vielä loppuun, nappaako Ruotsi ottelu Ratinassa tänä vuonna? Kyllähän siellä aina nappaa ja se on huippupaikka ja kun yleisö on sinne ja meillä on kovat kisat siellä, niin kaikki paikalla, niin siellä sitten jytistetään porukalla. Ja tänä vuonna sitten ruotsalaisista otetaan kolmoisvoitto. No kyllä se pitää ottaa tavoitteeksi, että toivottavasti meillä on Suomen kehesmiehet on terveinä ja Ruotsin kehesmiehet on terveinä. Saadaan hyvät tasaiset otatukset ja toivotaan, että Suomi ottaa taas kolmoisvoitto. Ei muuta kuin hyvää kesää, Antti Ruuskanen. Kiitos sitä samaa.